Moi, sä oot aikaisin hereillä. Ootko sä mennyt ratsastaa? Joo. Miks Riina? Se oli sisältään. Ai jaa. Mitä sä oot tänään Valasenkaan? Mä ajattelin, että mä vaan kävelen tän kaa, jos mä pitäisin tänne periaatteessa vapaapäivän tänään. Okei. Okay. Missä se on? Joo. Voit nyt vetää pienen maastopekki. Okei, oot sit tosi nopeasti käyttävä ja voit tosi nätisti sieltä, ettei sulle satu mitään. Joo. Heippa! Heippa. Moi Annika. Moi. Missä Sofia on? Lähti vissiin Skirtikossa maastoon. Me harjoitellaan tänään Braxton kanssa seuraaviin kisoihin. No kivat sulle, kun sun on tommonen 1 000 000 € kisahevonen. Älä jaksa. Mitä hittoa? Kuka tuolla on käynyt? Mitä ihmettä? Riina! Riina, tuu kattoo! Riina, tää on taas tällainen. Mitä ihmettä? Eihän teillä ollut edes ketään. No ei kukaan tänne edes löytäis. Ei niin. Pitäisikö tästä ilmoittaa poliisille? No arvaa uskooks ne? No ei, mut... Eiks Sofia ollut aika pitkään maastossa? On. Varmaan 4 tuntia. Niin on. Mitäs sille sattunut jotain? Vittu kärättiin. Nyt lähetään äkkiä. Joo, ja vahtiin. Missäköhän täällä se on? En tiedä. Oi helvetti. Se voi olla ihan missä vaan. Hei, mä kuulin jotain. No sit me lähdetään äkkiä. Sofia! Joo, se on täällä. Sofia. Oi.
Maria. Mä tuon sun safkaa. Mitä sun käsille on tapahtunut? Ai saakeli. Miten sun jalat? Ai. Mun pitää soittaa lääkäriin. Sun pitää päästä lääkäriin, sä pitää sairaalassa kunnossa. Syö nyt hei. Miss Riina on? Se lähti ruokkiin hevosia, se tulee kohta kattoo sun. Syö nyt. Mun pitää hakea sulle kuumaa juotavaa ja desinfiointia nyt on käsi. Tai rasvaa. Siteitä sun jalkoihin ja... Eikä. Mä tuon kohta takaisin. Mua väsyttää ihan sikana. Niin muakin. Mä nukun vaan 2 tuntia. Mua häiritsee tää juttu, kun mä en tiedä mikä se on. Niin. Ei koira. Mut mennään nyt ruokkiin noin hepat. Mitä ihmettä? Mitä valo se tekee täällä vapaana? Mitä ihmettä? Mitä se on tuolla talvis sisällä aviottelun lupa? Niin munkin mielestä. Mitä ihmettä? Se ontuu. Oi ei, mitä täällä on tapahtunut? Mitä? Rautsa. Tule. Tuossa kunnolla kävelee. Täytyy ottaa eläinlääkäri. Tule vaarakas, tiedän että se sattuu. Mitä tää on tapahtunut? Tule vaan. Mennäänkö säkin hepatyöksi sisään? Joo, ja vois jäädä yöksi vahtiin, että ne tietäis mitä täällä oikeesti tapahtuu. Niin. Mennään. Yle! Niin, pääst yöksi sisään, mami tulee vahtimaan, että sulle ei käy mitään. Pitää hakea vielä loput hevoset. Ei jotain voi ottaa valmista. Haetaan loput. Janika! No? Ja laita ruuat valmiiksi. Joo. Hyvä. Enääkö hamstraa sä et koske siihen vielä? Tää pois. Älä koske siihen vielä. Ole hyvä. Et sä tule. Et sä tule. Rauhoitu. Mut hei, käydäänkö kohta laittaa ne pedit valmiiksi? Joo. No hevosta safkan. Joo, mennään kohta. Nyt nukkumaan. Tai mikä sammuttaa vielä valot? Joo. Pitää vielä venää, että yksi tulee nukkuu. Pahinta odotellessa. Jotain ihan kivipalaa. Mikä toi oli? Mikä toi oli? Vittua. Paljon kello on? Se on 3 yöllä. Kuka tää tekee jotain pilaa? Mitä tää tapahtuu ihan oikeesti? Mennään katsomaan. Hirveen pimeetä. Täällä mitään. Palan se. Spirit! Missä Blackstorm on? Mitä? Se karsina on aukeista missään. Missä se on? Nyt ihan oikeesti tää tapahtuu nyt jotain oikeesti niinku. Missä se on? Missä? Mitä kartta? Ei tää ketään ole.